Miksi? Anna sinulle nyt rauhassa, ei saa tulla siihen. Miksi se Mimmi sai kohtauksen? No se saa välillä. Miksi se Mimmi tärisee? No kun sillä on epilepsiakohtaus. Satuttiko se taas sun? Ei. No minkä se sitten satutti? Ei se mitään satuttanut, mutta sillä tulee semmoisia kohtauksia. Miksi sitten lähelle ei saa mennä? No äiti vaan pitää huolta siitä, ettei se satuta itseään. Mutta miksi he ei voi koskea? Älä se, kato, mä en halua, että sä menet nyt sitä häiritsemään, kun sitä vähän pelottaa. Niin. Se hauskan se kuulostaa se ääni ihan hauskan kuulostaa. Se ääni kuulostaa vähän hauskan tuntuiselta. Ja kuulostaa. Mimmi täytyisi vähän rauhoittua. Hengitä Mimmi sun. No. Mimmi hengittää välillä. Kun mä sanoin, että se Mimmi hengittää ensiksi syvälle ja sitten mä sanoin, että hengitä ulos, niin sitten se hengittää.